takaisin jätkä, jolloin helmitä on tätä peliä vittu oikeesti. Eikö se muka pelaa? Ei kun mulla on laski. Laski mulla. Laski missä pyöri duumi. Kasi jolle. Kooni vähän vaihtelee, ei siinä anna mulla sellainen. Kai. Ei se taida vaihdella jos. Pakkoa sun vaihdella. The round is a draw. Mä menen aina istumaan, mä tiedän hyvän noja tuolla sieltä. Mistä kävit kattoo muuten, et se... Aa, niin mistä kävit kattoo varmaan sieltä vetty läppäriltä. Että vaihtuuko se nimi vai eikö? Niin, se on päällä koko ajan tossa. Mä näen sen lähetyksen itseasiassa koko ajan. Näitin sun jalanjäljet täältä ja vittu kuttaa pois. Täällä ei kyllä oo jalanjälki. Frag out! Oi vittu toi jää nää edetä rahat. Tosta löytyy jalanjälki, mä oon seuraa niitä. Onks nää mun omat jalanjäljet? Tää pyörit ympyrän siellä koko ajan. Mä oon ku intiainen, mä menen omiin jalanjälkiin. Saman puun ympäri. Itseasiassa ne oli molemmat jalanjäljet. Nyt siinä on kahdet jalanjäljet. Janne kai voi enää tietää, että kumpat on niinku ollut muu. Paitsi molemmat oli. Tuo Heikki pelaa, tää on hauska. Tää kuulostaakin tosi hauskalta. Tää on oikeesti hauska. Mitä sä oikeesti kämppää vittu? Ei oo jalanjälkeä vittu missään. Tällä sekunnilla mä oon kämppän sisällä, mut kirti toki. Äänestä kyllä. Äänestä kyllä se. Vittu mä tein ite tähän peliin kartan. Kaksi kämppää pistää kummastakaan pääsee ulos, toinen jos pohjaa toinen toiseen. Yllätys! Sä voit ehkä käy katto ensin, jos et sä haluut nähdä niitä tuota YouTuben suoraan lähetystä, niin tää on nyt päällä se. Tää mappi tuli taas. Tää on kakkosmappi. Tääkin pitää äänestää pois. Et mitenkään, tai siis pitää mennä omalle YouTube-kanavalle ja sieltä suoratoistoon. No en mä pääse omalle YouTube-kanavalle niin helpolla, niin... Mitä se teemme kännykkä jostain? Äänestä. Mä en ehtinyt muuttaa niitä mappeja riittävästi siellä silloin. Mitä niistä olisi tarvinnut muuttaa? No kun siinä on ne kaikki vittu 100 kertaa pelattu, eikä mä oon päästy niihin oikein
uusia mappeja ollenkaan käsissä. Niin, ei sillä mitään väliä. Onhan sillä. Mitä? Vittu, aina kiva pelata niitäkin. No joo. On sillä väliä, vittu. Näistä onkin väliä. Nyt siis... Ei sit yhdestä läneestä kyllä oikeesti ollu muuta hyötyä, kun se oli yksi lisää pelaaja täällä. Ei täällä oo mitään uhkaa missään vaiheessa. Oikeesti. Onko väärässä? Se oli semmonen psykologinen uhka täällä. No vittu, ei se ollu sitäkään oikeesti, kun mä kävelin sen viereen muista päähän. Vittu, kypärä lähti vaan kun Desert Eagle paino liikus. Jätkä vaan vittu. Sit se valittaa, että miten mä annan nopea, miten mä vittu, miten mä löysin sen ja miksi mä ammuin sen. Ai. Jos mulla on heartbeat sensori, mä löydän Jannen täältä. Ei varmaan kyllä liikkunut mihinkään tuosta restartista. Frag out. Red team has won the round. Mä näköisesti samaan aikaan tuli ranu alas, kun mä heitin ylös yhden. Joo, mä heitin alas, niin katsoin, että täältä tuli vastapallo. Uusi kaveri. On toi heartbeat sensori oikeastaan aika hauska. En mä ois muuta tiennyt, että sä oot siellä. Ei vittu, tää on hauska. Ei se vittu lene varmaan enää löydä tänne takaisin, vittu, eikä se tuu tänne. Kyllä mulla päivitti saman sekunnilla ton lähetyksen nime. Ja pelistä mä en tiedä, mistä sen näkee. Siis mulla ei päivity tossa. Jos katsoo toi gaming youtube.com tietet Sanilla. Sinne se ei päivitetty. Vitu kyynelkaasu on kyllä ihan vitsi tässä. Jätkä vähän yskiin, kävelee läpi siitä. Ei mitään haittaa. Tässä siinä nettipeli, ei kun siinä yksin pelissähän se vissiin toimii. Voi olla. Hirvo kone. Täskä tosta. Istu. Tiedätkö, en mä oon löytänyt. Onks sun vittu heartbeat sensorin vastakappale? Frag out! Frag out! Ei vittu. Frag out! Green team has won the round. Tää oli kyllä hauska. On tässä kyllä yksi vastaan ykkösikin ihan hauskaa silloin kun molemmat osaa pelata. Ees vähän. Granatit pitäis kieltää kyllä molemmilta. Molemmat heittää samaan aikaan niitä.
Kato mikä sieltä tulee. No sun ilmasta toisiinsa ja sitten ne jää siellä keskelle, vittu räjähtää siinä, molemmat kuolee. Onks sun heartbeat sensor käytä? Mulla on. Mitä tää hyppäs? Ketä ei olla hyppää? Green team has won the round. Ei kai tää hyppäis. Pakkohan se on hypätä, mutta mä käyn kattoo. Mä näin, että pääsee optiossa siitä tonne. Mun mielestä mä hypittiin silloin. Ootas nyt. Pakko sen olla hyppy vittu. Mä pystyn kattoo näkään tuolla striimiä ton läppäri. Mikä fluid posture mitä se tarkoittaa? Mikä näppäin? Control. Asento. Red team has won the round. Mä en liikkunut metriä. Mä ajattelin, että sä oot vielä valikossa, niin mä eikö sä kattoo sivulle sen ennen. Kyllä mä tiedän, niin mä täytyy tuolla spoona, että siellä sä oot. Ilmeisesti pääsit sieltä optimisesta pois. Joo. Sitten kun mä pääsin, niin mä näin, että kävelee siinä vieressä. Helvetti. Frag out! Green team has won the round. Sun yläpuolelta. No näin vaan se kiikareilla näin se vitun pallo. Ai näin. Näkee mä se sydämen lyön. Tai mä näen sitä jätkää. Ääni vaan kuuluu vittu. Frag out. Green team has won the round. Solid team. Mä ajattelinkin. Kuka se yks koskaan pelannut vittu? Miten se voi olla niin paska? Vai millä se oikeesti? Se on varmaan 64 pelas. Kyllä tää nyt pyörii silläkin. Ei kyllä pyöri. Green team has won the round. On tässä mahdollisuus, että me vaihdetaan noihin terroristitehtäviin sit, jos ei täytty paljon peloja. Sit konetta vasta. Sekin on ihan siistiä kyllä. Ne on oikeastaan aika vaikeat tehtävät. Niitä on ihan siistiä kyllä pelata kahdestaankin.
green team has won the round. Hyvin kuulee äänestä. No ei kuule äänen, mutta en nyt ole varma, että missä sä oot ihan. Mä oon tietysti kiipelti tikkaita ylös. Mikä fluid cost väli? Tämä en tiedä. Löytyykö tässä mitään? Mistä? Green team has won the round. Ei ilmeisesti. Mistä? Flashbangista. No ei se osunut muuhun ainakaan. Siis onhan se hyvä. No on siis muuten hyvä, mutta äsken mä mietin osuu. Muuten se toimii ihan hyvin. Kyllä se pimentää ihan oikeesti näkyvyyden. Vitu kyynelkaasusta ei kyllä mitään hyötyä kellekään. Frag out. Frag out. Green team has won the round. Green team has won the match. Näyttä kun sä granaatti. Joo, se ei tule ihan lähelle sentään. Ei varmaan kun sun makasin vittu. Mennään suoraan niihin uusiin, mitä me vielä pelattiin. Käydä kattoo ne vähän mappia. Paina ready vaan, sit kun pääsit servulle. Niin... Tääkin on nähty. Aa, sun pitää laittaa vote next map. Mä en pysty äänestämään vielä. Aassa laittaa. Sä pystyy voit kikkaamaankin jengiä tässä. Tässä ainakin komennat käytössä. Suuri osa haluu jonkun pihalle, niin se kyllä lähtee. Tääkin on vielä se. Taisi istunut kakkonen. Täällä on hyvät musiikit täällä matissa. Kyllä täällä saa lähteä. Sun nimeä. Mä yritin laittaa Volt Kickiin. Ai niin toni Scarface, mä kirjoitin pelkää Scarface. Onks toi lista nyt se mikä pysyy vai sä et sä sen silleen vai? Joo siis tää on tallennettu lista. Mikä tää nyt? Koska siellä on vielä semmosia mappeja, mitä voisi lisätä, mutta mä etän. Periaatteessa ne kaikki voisi lisätä, ei se niinku ole. Nyt on ihan hyvä, että niitä on eri mappeja, se mun mielestä. Ai niitä on tää pikkukartta. Tää on lentokenttä. Ai niitä on lentokenttä. Ai tää nyt niin pieni on. Ei, mä ajattelin, että tais olla se toinen pieni kartta, se tosi pieni, mutta ei tää ollutkaan se. Mennäänkö vielä seuraavaan? Voidaan me tätä vielä pelata. Kato... Tätä me sillä vaan testattiin. Niin, no vaan sitä pelata. Pelataan muutama rundi tätä. Red team siinä. Has won the round. Tossa ei kyllä pikkaisi voi tehdä mitään. Lähdetään seuraava. Oli hyvä mappi. On tää hyvä mappi, mutta... Tää on oikeesti yks parhaista mappi täällä entikin. Silloin kun on paljon pelaajia. Vähän siisti. Oh, tää täynnä. Tää oli siis kahden pelaajan servo. Sen takia tänne enempää porukkaa. Lisäpaikkoja saa ostettua vitosella.
Niin alennuksesta. Hulluilta päiviltä. No joo, ne on kerran vuodessa. Se on seuraavana vuonna, vasta seuraavan kerran. Tää on se mappi itseasiassa. Mikä tää on? Highway. Mä oon toi haiku. Tätä vittua jauhettiin kyllä niin huomona vittu. Onkohan tää se? Mikä? Tony Montana Highway. Tätä on jauhettu. Tää on... Tää oli suosios silloin. Ja itseasiassa täällä on vielä se yksi villake vittu. Talvimappi, mikä pitää lisätä. Jos ei se oo täällä. Kattelin Ravensilti on tehty helvetin hyvä ominaisuus, mitä kaikissa pelissä pitäisi olla. Jos pelaajalta puuttuu vaikka kartta X, niin se lataa sen silleen. Niin se oli, joo. Jaa, se on itse asiassa kaikissa hyvissä peleissä haluaa aina. Ai sori, mulla on ollut pistoon käyty. Kuolemattomuus. Hei. Häh? Kokeilin, toimiiko koodit? Kyllä se card-modi toimii, ihan varmasti. Älä nyt tee sitä. Tuli pelaaja. Ha. Hävis pelaaja. Hello, welcome, I am by. Se just kerkesi sulle, että se lähti. Tää on yks niistä siisteistä pesteistä. Tää on muutakin siisteistä. Se on ainakin yks semmonen, mikä mä haluan tänne ehdottomasti, jos ei se nyt oo jo. Tää on siis. Ha? Tää on jo. Niin ei, mutta on tässä joku toinenkin talvimakki. Yks talvimakki on vielä, mikä pitää saada. Kyllä näissä peligrafiikoissa huomaa siis, että tää on reilusti vanhempi. Se verran kulliikkaita kaikki, mutta ei tää oo tämmönen häiritsevä ruma. Siis mun mielestä tää on siisti edelleenkin, vittu ihan siisti peli tänne. Aa, olikohan se tuossa Smash Alex, joka oli äsken tulos. Atrax, aa. Mikä se, onks toi se ruotsalainen? Oh. Onks tää TeamSpeak muuten tää luki? Ei ku tämähän auki tää. Mitä tää Raven sieltä kannattaa? Eiks se tullut tänne? Ei se kerkes lähtee. Mitä se nyt kikkoilee sen? Olet se muokkaita asetuksiakin. Vittu, tää on iso kartta. Eikä oo. Ja alttiksen kokonaan. Ja alttiset Cerno. Joo. Tää on hyvä, me pelaa tässä 2D-kartasta tätä. Tästä kyllä vaan tämmönen yksi pallo, mikä liikkuu, ja sitten tästä kyllä itse kartta. Mä en näe mitään muuta. Selvitys, sä pelaat siitä kartasta. Aina kun mä yritin etsiä itteni pois tuolta, nyt mä löysin kato pihalle. The round is a draw. Hyvä, niin sitten aikarajahan kannattaa olla tosiaan se 2 minuuttia. Kai tästä joutuu ampua ihan oikealla asialla, että me ei ottaa mitään pistolilinjaa tähän. Joo. Koska se, jos tässä on oikeat pelaajikin. Frag, out! Mä sanon, että loppu lippaas keskellä. Sun kaverikin on siinä. Red team has won the round. Tappuks heittes? Mä olisin ollut näppit.
vissi ihan sekas. Se pelas eilen tätä, eikö se ole vielä kässä on näppäimmin laitettu vittu? Mä laitan ne kyllä ensimmäisenä vittu, mä en muuten pelaa yhtään peliä. Flashbang, out! Frag, out! Stop the pass! Red team has won the round. Mä yritin mennä tänne alle. Mä yritin mennä. Mun mielestä sinne pääs piiloon jotenkin vittu. Mä näin, että sä tuut alas, mä ajattelin, että sä tuut auton toiselle puolelle. Ei, mitä tekee hän? Hän röövii sinne. Mapin ulkopuolelle. Mut en osannut arvata tota kyllä. Tää eri reiti, mä tuun toista kautta, mä kerron vaan sulle. Näin niinku vinkit. Mä en tiedä, mihin toi toinen meni. Flashbang, out! Tästähän pääsee sun selusta. Mitä niin? Joo. Mitäs tekee tonne alas? Frag, out! Näkee jalanjäljestä, mihin on menty. Ei vittu, tää on hauska. Menit sä vittu oikeesti sinne alakertaan? Joo. Green team has won the round. Osukses. En mä tiedä. User joined your channel. Huomenta. Huomenta. Terve. That's about everything I know in Finnish. Hey, per day. Hän aikansa jää heitteli Janne. Mitä se oli? Oh well. It's more than me. Ja tykker nulla. What did you say? I don't know. Do to get no. Do to get nulla mei. Not you. Not you. It was to get. Green team has won the round. Okay. You were saved by the most sturdy tree of all times. It was about 2 centimeters thick and it stood against like 20 bullets. Oh, fuck. I hope we can get more players because now we are on live stream on YouTube. Ooh. So everything what you are saying is recorded, so. Oh no! Be careful. I can use against you. Can and will be. Yeah. Will be used against you. Everything what you are saying. I'm dead. That can be used against me. Out. No! Flashbang! Out!
Flashbang, out! Flashbang, throw that out. One. Green team has won the round. To the face. Cheater. There was this one guy playing with us, this, what was that name? Danda, can you remember? No. He was so fucking no. I don't know how he played. Was playing yesterday also. But he played so badly. I don't know how he can be so bad. Is it even legal to be that bad? No, it's not, because I just walked beside him and I just used my Desert Eagle and he did nothing. And then he complained that how you can be so fast. But he's a nice guy, but I don't know what. Flashbang! Out! Playing that badly, I don't know. Nice, just a tad slow. Maybe he was slow mode or something. Or maybe he didn't have more. He played with calculator this game, I think so. Oh. Red team has won the round. Sweet. Seems like it's an early night tonight. I need to go, guys. I'm sorry. I'll see you around. Yeah, see you. Take care. User disconnected from your channel. Ei se kauan jaksanut pelata. Kävi silti. No, mikä tiedä mitä se sanoi syyksi? Ei sano mitään syytä. Muuten kai sen pitää lähteä. No se tulee ehkä myöhemmin takas. Red team has won the round. Tää oli se after party. Kello 12, se on mitä aikaa mennyt tässä, vaikkei mitään tapahtunut eikä tehnyt vittu. Testi kun aloittiin vasta 10 jälkeen, no niin totta kai. Frag out! Se tuli T-speakiin asti jopa ja sitten... Frag out! Green team has won the round. Green team has won the match. Ken sä ekähti sitten YouTubeen? Otaanko sulla vielä mappi? Otaanko sulla vielä mappi? Vai eikö sä vaan valinnut puolta? Mä ehtinyt valita vissi. Tapa itses. Frag, out! The round is a draw. Ei, pakkohan täällä vittu hypätä jostain. Mä sitä kyllä hyppäs jostain. Mä oon kyllä varma, mutta... Tää karttaa tein näköinen tää yks kohta tässä. Green team has won the round. Onks
tää viimeinen tota noista, mitä on laitettu nyt? Mitä muuta mappia? Aita mikä katsoakin. Miten tää autotalli, oliks se hyvä? Garage. Mä laitan sen tuon. Ei se ilmeisesti hyppää. Miks meillä on penthouse? Oliks se, mitä siinä oli joku vika? Tuli ihan iso, mitä vika. Server options. Ei, en mä tiedä. Otiks sen pois? Ei kun laitoin sen nyt. Ei se ollu siellä listassa. Oliks se MP penthouse? En mä sit tiedä. Laitan. Ei kun nää hostakeita vittu nyt nää. Vittu mä laitan. Mä laitan sen Team Survivaliksi. Mä laitan kaks mappia, Karake ja Parade lineupi. On se penthousekin, sitä ei ollenkaan se. Mihin se hävis? Onks toi piiksi? Se on varmaan toi piiksi on se yks halvimmakki. Niin se muuten tais olla, joo. Toi mappi mun piti laittaa. Komento map listi näkee kaikki kartat ja mappi väli ja numero. Niin vaihtaa siihen karttaan näköjään. Niin, tää sit menee vaan tohon valikkoon nostaa sen ylimmäiseksi, niin se käy nyt tsekku paskalla. Se ei vaihda mappijärjestystä. Nyt tulee toisis viimeinen kartta, kato suoraan. Ei tää vielä aloittaa alusta. Map-listi on, kaikki kartat näkyy siinä ja map ja välien numero. Tää on karate. Karate on tää mappi. Joo. Mun mielestä tässä on niin hyvät nää mapit, ettei näitä kannata yhtään niinku poistaa. Siis periaatteessa voi olla kaikki siinä listassa, koska sit siinä on vaihtuvuutta enemmän siinä hommassa. Oho, mutta jos siellä on tämmösiä täydellisiä sokkeloita, mikä ei toimi tämmösiä 2-3-3. No ne vois kipata sitten vaan. Sen takia se voltti on siinä. Kuinka moni tietää tai muistaa? Kyllä ne, jotka tätä pelannut, noita vittu kyllä varmasti muistaa ja tietää. Red team has won the round. Mä muistin, että sä tuut tosta ovesta. Mä en muista. Käy kaljaa, käy kusaa. Jos mä laitan mut tohon rediin, näyttää paremmalta.
Green team has won the round. Tässä löysi meidät teamspeakkiin jopa ne oikealle kanavalle, ei itestään vaan siirsit sen. En mä siirtän. Viimeistä se siirsin sen radiokanavalle. Ei se ihan tyhmä voi olla sitten. Moni aika tyhmä. Mä en millään pahalla. Löytää sienikin oikea kanava aina, mut... Mä löytää vaan. Eikö se yleensä löydä oikea kanava? Ei se olekaan tyhmä. No ei, se on vaan tyhmiä ideoita. Ja, mut jollekin se on ylivoimaisen vaikea, niin kuin esimerkiksi tommonen asia, että tullaan niinku oikealle kanavalle. Mut oikeesti tommonen jätkä... Joo, siitä on liian paljon vaivaa. Se ruotsalainen, mikä tuli, niin se kertoo siitä, että se on oikeasti vittu aika hyvä tyyppi, hyvä peliseuraa voi olla. Olisikin pelissä. Laitat sä ovetkin jälkeenpäin, kun sä meet? Ei. Hyvä, mä tiedän, että sä oot mennyt. Tuli eka semmosen Green team has won the round. Tuli eka semmosen aseita, etkä se vitu idiotti laittaa ovia kiinni. Oikeesti kyllä kannattaa laittaa, koska siitä on oikeesti hyötyy. No vittu, meitä on kaksi täällä servoissa, laitan ovet kiinni, meistä ei kukaan löydä ikinä ketään täällä. Avaan kaikki ovet, mut en mene niistä. Tää on toinen taktiikka. Kokeillaan toimiks tää. Ai niin, tossa on. Bang, out! Tää klassi toimii. Ovethan voi avata myös granaateilla tässä. Ja haulikolla. En mä oon itse asiassa semmosia mappeja nähnyt, mitkä ei toimis niinku. Green team has won the round. Nää niinku... Tää on mennä seuraava mappi, kattoo näitä mappeja läpi. Red team has won the round. Osa pelaamassa peliä, niin. Se yritin viedä mun pelivuoron. Side server. Tarvitsen täältä omalle koneelle ja tämän myöhemmin tän. Tallentaa toi konfigi omalle koneelle ja pitää siirtää myöhemmin tän.
pitää jostain ykkös mun mielestä. Kyllä ihan etelä. Tää siis tehtävä maa. Se meni ovesta ennen kuin se aukes. Oli kiire. Oh, sitä on vaan. Kokeillaan tulla sinne. Frag out! Flashbang out! Green team has won the round. Älä nyt tosta omasta flashista yhtään mitään. Ah, tästä voi vittu heittää kadun toiset puolelle. Vittu mä näen sut sieltä ikkunasta saatana. Red team has won the round. Mä näen sut sieltä ikkunasta vittu. Granu muuten osui sinne huoneeseen missä oli. Ehtinyt räjähtää. Ehtinyt vissiin räjähtää vittu. Ei se meni ohi. Ohi? Mä muistan että olla itseasiassa tommosia tota... Näitä me käytettiin silloin, kun pelattiin tätä, niin heti tässä alussa, niin tässä oli myös granaatteja, joka saa tämä itse. Tää on Heikille tää on vielä paras peli, koska se ei pelannut tätä. Se on oikeesti ihan saatanus. Kaikki on hienoa. Red team has won the round. Muistatko, onko pelannut vai? Kyllä sen muistaa, jos on pelannut tätä. Tätä ei unohda kyllä vittu. Tää on niinku legendaarinen peli. Vai joitakin niitä pelannut, mutta en mä muista mitään. Tää on legendaarinen peli koskaan vittu. Sen muistaa kyllä, että tähän on koskenut kerrankin vittu. Siinä se näkyy aika useasti päällä, mä en tiedä mitä vittua se tekee sitten. Vastaa siihen. No, niin ei se siis käytä sitä, mutta se on päällä. Niin, mutta se on kone auki. Ja se pitäis kyllä hoitaa tänne, mutta mä et... Todennäköisesti on se vitu muija kanssa, niin ja sit tulta mun vittuun kanssa. Meneekö tiimi AFK tilaa itestä? Mene. Red team has won the round. Mikä kuuse on? Tai juotava. No sit käytetään tässä saatana Rainbow Six.
Ei vittu, mä eksyin tänne. Mappi helvetti. Onks se vetä? The round is a draw. Olet siellä täällä. Eksyy tänne mappiin. Näkeekö jostain monta katsojaa lähetyksessä? Mistä sä oot YouTubessa? Näkee sit gamingyoutube.com sit channel ja sit se sun kanava, mikä on ihan hebrea ja kautta live. Itseasiassa löytyy sieltä, jossa menet sen. Watching nolla. Nolla katsoja. Mikä se yksi pitäisi olla, jos sä oot kattomassa? En mä pysty kattoo sitä. Tuolla läppärillä. Mulla käy nolla, vaikka pitäis olla yksi, koska mä katon tavalla läppärillä. Se ei vaan päivity jostain syystä. Niin, tai se laske itseänsä. Kyllä se laskee. Tää laskee. Mun mielestä se laskee. Mutta ei kovin moni pistä hakuun revensiiltiä sinne. Kyllä heti ensimmäiseksi. Aika tuuri se on, että sinne löytää joku. Jos sä laitat arkin siihen, niin sulla saat katsoja sille.